Terve! Tässä aloitan Let's Play-videoiden tekemisen. Jossa mä pelaan Let's Playt tiettyjen modien kanssa, jotka tulevat näkymään videon descriptionissa. Katsotaan minne mä spawnaan tässä näin. Generittää aika kauan. Nähtävästi lumipaikkaan. Ja tummeen itemsiä en käytä, vaikka tuolla ei kun sieltä yhden jutun vain otan. Missäs on? Yksi, ei en otakaan. Teen nuo itse. Koska tuolla on squideja, mitä minä tarvitsen. Saadakseni tuon? Hyvä. Näillä mennään. Näin tästä näin, että vähän puuta tarvitsen. Tarvitsen vain... Oliko se 2 puuta? 3 puuta. Ja sitten puusta ei ole enää mitään haittaa. Kun teemme tällaisen crafting tablein. Pistämme sen maan. Tehdään sitten akse. Uuden akse tästä näin. Että kun mulla on tässä timber modi käytössä, että akseella menee yköisellä puut alas. Kun tästä näin lyön alas näin, niin kaikki puut tulevat minulle. Hyvin saatetta puuta tästä nopeasti. Eli puusta ei ole mitään haittaa. Sitä paitsi myöhemmin tässä modissa mukana saan hyödyn vain puusta todella paljon. Kerätään ensin puuta. Etsin jonkun aika paljon puuta ja jatketaan sitten, jos löydän jotain kivaa. No niin, jatkaamme. Löysin aika täydellisen paikan kodilleni. Tähän sen aion rakentaa. Täällä on sikoja puussa. Ja luolakin löytyy. Tähän alan rakentaa taloa. Ja löysin myös ruokaa. Ensin tehdään vähän puuta. Toimis nyt tämä kunnolla. Sitten tehdään taloa. Teen tähän epätäydellisen talon, mutta kun viime seivissä oli liian pieni talo. Piti tehdä monta kerrasta. Tuohon tulee ovi. Ja sitten seuraava kerrasta. Tämän modin kanssa diamondit ovat kaikki kaikessa. Ilman diamondeja siis et pärjää pitkälle. Mutta onneksi tässä modissa on paljon asioita, jotka hyödyttävät sinua jonkun verran asioita, jotka auttavat sinua löytämään diamondeja. Joten viimeistelenpä talon ja jatketaan sitten. Tervetuloa takaisin. Sain nyt taloni tehtyä, mutta valoa sieltä puuttuu. Joten tehdään tässä nyt tämmönen chesti, minne voidaan pistää tavarat turvaan. Sitten teemme pikaksen. Ja nyt lähdemme mainaamaan. Hakkaamaan vähän kiviä. Tehdään tähän portaat. Ja mennään hakkaamaan. Ja heti löysimme koalia, joka on tärkeää. Ja tässä näin kun hakkaan koalia, niin voisimme puhua jostain, mutta
mutta en tiedä mistä. Vaikka siitä, että sijat ovat todella ärsyttäviä. Niitä on kaikkialla. Mitä ne tekevät? Kiipeävät puuhun. Tekevätkö ne muuta? Eivät. Tulevat ja rölläävät ja kiipeävät puuhun. Ei ne muuta tee. Eivät sieltä muuta tee. Ja tästä näin, nyt saatiin koalia. Hyvä kohta oli aloittaa tuosta tuo teko. Ai jumalakin on tuolla vieressä. Jos oikein tarkasti äsken katsoitte, niin näitte sen. Kyllä, tein kaikista tortseja. Näin, teemme näin. Sitten parempi käyttöön. Valoa. Enkä jaksanut tehdä vielä ovea. Teen sen myöhemmin. Nyt käymme ottamaan tämän ironin kohta ja saa paljon saa 4. Se on juuri oikea määrä. Juuri tuon verran minä tarvitsenkin. Ja olen merkannut ylös, koska yhteen juttuun kun tässä tarvitsee. Että minkä arvoisia nämä ovatkin kaikki. Ja tulette tajuamaan sen jossain vaiheessa. Jokainen jakso on noin 20 minuuttia. Yritän saada kuvattua. Tänään saan varmaan ensimmäisen jakson valmiiksi. Teen sen kokonaan tänään. Tässä kello on 10:30. 30 minuuttia yli 10, niin että kyllä tässä on podcastia aikaa, kun on viikonloppu. Poltetaan ironia. Puuta. Tehdään ovi. Tämä on kyllä aika synkän näköinen. No. Väliäkö sillä? Puuta. Tehdään ovi. Tämä on kyllä aika synkän näköinen. No. Väliäkö sillä? Nyt teen paremman aksen. Tarkistetaan, että oli easy päällä. Tuosta. Tarvitsen puuta. Raaka-mies. Unohdin säästää raakapuuta. Pikkutalo on valmis ja sitten saatte nähdä mikä se oli? Equaville Exange modin juttuja. Mitä modia minä tässä myös käytän. Modin latauslinkki tulee olemaan descriptionissa. Ja hyvä. On juuri tarpeeksi sitten. Teen näin. Ja näin. Saan kovalensedustia. Sillä voi korjata Leather-armoreita tällä huonolla. Oliko se näin? Ei. Vielä näihin kulmiin. Diving rodin. Tämä merkkaa, miten arvokkaita nämä ovat. Niin kuin tuolla on niin kuin 1 jotain. Tämä on vielä huono versio, joten tämä ei toimi oikein. Tarvitsenko vielä charcoalia? Ja kelpasiko normaali kuoli? Tää on varmuuden vuoksi 1. Ei, en tarvitse. Ei, älä. Pitää mennä mainaamaan, tarvitsen redstonea, unohdin kokonaan. Tuolla ei tee mitään. Torchit ovat mukana, otetaan. Kivi loppui kesken.
Au. Älä lyö. Ruoka pitää paistaa. Mulla on inksäkki, tarvitaan ihan kohta. Odotan yön ja sen jälkeen jatketaan me. No nyt on auringon nousu. Joten käydä. Tuolla on ruohua. Se on sokeriruokaa. Mitä juuri tarvitsen? Käyn hakemassa sitä. Samalla voisi hakkaa pari puuta. Ei. Koska nyt ei vasta kotona pysty. Jäi crafting table kotiin. Ja sitten teemme tärkeän kirjan, mitä tarvitsee. Katsoin, että tuli Enderman, mutta ei ollutkaan. No. 1 inksack. Oliko se näin? Joo. Sitten näin. Näin. Reseptikirja. Täältä näkee nää kaikki juttuja reseptit. Ja tässä näkyy monta sivua näitä on. Älkääkä ihmettele, suurin osa on tyhjiä. Koska tässä on toi Battle Gear modi, niin siinä tulee sellaisia. Halutaan näkyisikö tässä yksiössä. Näitä. Sitten tuolta näkyy kaikki ne reseptit niillä. Niitä on niin paljon. Ja näille kilville, kun niitä on erilaisia. Ja tosiaan mitä tää Battle Gear tekee, täällä on niin hienoja ominaisuuksia. Voit pistää kamaa tänne. Ja kato nyt se näyttää. Se on tossa no ihan sairaan siisti. Mä tykkään tästä itse todella paljon. Reseptikirjaa aina pidän mukana. Sitten kun painaa R, niin se ottaa sen esille. Jos on kilpi, niin se ottaa senkin esille. Samalla luo tosta ja tosta puukilpi. Ja se tehtiin samalla tapaa kuin kaikki muutkin. Ei tehtykään. Se tehtiin näin. Ja nyt, aina kun painan R, sillä on kilpi mukana. Pitäis tehdä. En ota nyt sitä keppiä mukaan, kun sitä ei tarvitse. Tarvitsee sitä vasta myöhemmin, kun se on eka upgradeattu paremmaksi. Nyt se on vielä se ensimmäinen eli huono versio. Mitä on 3 versiota siitä versiota. Tokaan tarvitsee vielä, tokaan versioon tarvitsee redstonea ja iron ingotin. 3 diamondia ja en nyt muista mitä se oli. Se näkee täältä kuitenkin. Otin tämän nyt vaan, sai tätä kovalensitustia, jota sai diamondi kuoli. Joten näette, diamondi on tärkeetä. Diamondeja. Red matter diamondeja. Dark matter, siihen tarvitsee diamond blockin itse asiassa. Et sitä saa, koska näkyykö täällä edes reseptiä? Pitäis näkyä yhdelle dark matterille. No joo, teemme sitä myöhemmin.